Ihanaa joulukuun 20. ensimmäistä, sanotaanko noin? 21. Aluekoodi. Olarin aluekoodi, ja meillä ei tänään tule Olarin olut, koska me ollaan juutussa aikaisemmin, ja tää on ihan täysin mun moka. Toisaalta te saitte teidän nipan tuoreempana kuin... Sepä. Niin. Jotenka... Tämä on muuten erikoistaito. Toi on ihan älytön erikoistaito, mutta mä tiedän, koska se on niin paljon vihreätä kuulaa sisältä, se on niin tahmea. Mut mä oon hei Erkki, jos et tiedä vielä. Kuka mä sä oot? Ville Leino. Ville Leino on täällä meidän kanssa. Tommi Koistin on pöydän alla, mutta ei kuvata sinne, koska... Ei, Tommilla on vähän huono päivä. Meno ei ole mikään kauhean kehuttava siellä. Mutta tosiaan, tiistaipäivä, jouluaattoviikko. Ja nythän me ruvetaan lähestyä sitä pääpäivää, eli jouluaattoa, ja sitten me päästään tämän joulun ohi. Mutta onneksi sitä ennen on vielä monta hyvää autta. Niin, voi rauhoittua aina jouluhulinoiden jälkeen. Kyllä, stressi katoaa ja kaikki. Tai sitten ennen sitä, kun menee jouluhulinoihin, niin ottaa tämän oluen. Ja elämä onkin sitten vaan paljon kirkkaampaa vai sameampaa, mutta ei sitä. Jompaa kumpaa, mutta se helpottaa se stressiä. Nyt, Hanna, sinulla on taas hetki, kun työnnät kätäsi sinne laatikkoon. Niin kuin taikuri ottaa jäniksen hatusta konsanaan. Tolta kuulostaa se. Ja sitten iso tölkki. Oh yes. Oh! Lappeudontaa. LPR. Lepra. Tämä on varmaan ollut, joka me ollaan juotu molemmat. Mutta toisaalta tämä on uusi erä, mitä mä en ainakaan juonut. Voitko kertoa, mistä me nyt puhutaan? Me puhumme panimoyhtiö Tujusta. He ovat Lappeenrannasta kotoisin. Siellä on Tuomas ja Jukka perustajina Tuju. Mm. En edes tiennyt itse asiassa tota. Mutta vähän niin kuin Hiisi. Hiitola, Silajärvi. En tiedä totakaan. Miettikää. Tiedäks mä oikeastaan mistään mitään toisaan? Mutta niin. Tuju, ihana panimo, hyö tekee ihan helvetin hyvää heisiä, heillä on kaiken näköistä spontaanikamaa siellä kovaa. Ja on myös... stoutia, on spontaania, on hyvää Amarillo Saisonia. Oi, Amarillo Saison on vittu klassikko ja legenda. No. Ja ihania ihmisiä, siis niin ihania oikeasti. Me ollaan tehty heidän kanssa 80 miesiä sanonut. Aivan ihania ja... Siis vaikka on Lappeenrannasta silti ihan jäis porukka. On. Lappeenrantaankin kiva vaikka. Ja semmoinen trivia-tieto minun ja Tujun elämästä on se, että Tujun Jukan vauva oli toinen vauva, mitä minä olen ikinä pitänyt minun sylissä. Wow. Se tuli käymään vauva. Se tuli käymään vauva. Panimalla. Vauva tuli käymään panimalla, Jukka ja Kira tuli käymään panimalla vauvan kanssa, ja sit se vauva vaan hengaili panimalla, ja se ei pelännyt, vaikka meillä oli pullotuspäivä, hirveä ääni. Pelottiko, että pudotat sen? Vähän. Hyvä. En tiputtanut. Yksi huikka. Ainakaan vanhempien nähdä. Kaikki tietää säännöt. Kyseessä on siis sumurai ollut, jossa on sitra, mosaik, eldorado, vesi, oramallas, kaura, humala, hiiva, ingredientter. Tässä on se vesi. Tässä oli vesi, joo. Onks tää hyvä? Mut sitra mosaikilla rada ei voi mennä hirveästi. No siis vielä. Fakta nyt on se, että voi. Ja se on nähty monesti, mutta Tujun kanssa se ei kyllä voi mennä. Tuju ihana. Se ei voi mennä Olarin, Tujun tai no, monen mun kampanjan, mutta siis olisin yllättynyt, jos olisi mennyt pieleen. Ja voitte katsoa minun kanavaltani Juon kaikki Tujun oluet videon, jossa juon muun muassa tämän oluen. Mä oon juonut aika kaikki oluet, paitsi Olarin oluita. Mä en oo juonut siellä. Haluut siellä kaikki? Katsotaan sitä sitten joskus. Se videosarja on vähän niin kuin mennyt, mutta mä ehkä yhden ajattelin vielä tehdä jossain vaiheessa. On niin, hyvä. Mutta katsotaan, mikä panimo se on. Ehkä mä teen sen pyynikistä. Mutta tehdäänkö semmoinen... niin kuin... tehdä kantillonista ja laittaa kantillonille sähköpostin. Sean Van Roy, voitko antaa mulle kaikki teidän kellarissa olevat kallit? Juodaanko tyhjiksi mukit tähän loppuun? Joo. Noniin. Hei, ihanaa tiistaita. Tehkää kuten me tehtävä. Älkää joulusta. Ottakaa chillisti ja dokatkaa billisti. Mihin sanot tuot? Tää on kyllä hyvä. Tää on kyllä hyvää kamaa. Toivottavasti tekin nautitte sitä kameran takana. Jos teillä oli kalenteri tänä vuonna, niin ootte best. Jos teillä ei ollut, niin ootte silti ihan siis legit tyyppejä. Mutta ensi vuonna ootte vielä enemmän best, jos hommalta sen kalenteri. Ja terveisiä Hilmalle. Hilmalle terveiset. Ihana karvanen Hilma. Piikle kyseessä. Ihana Hilma. Hirvanen kalma.
Voi ripper. Nyt me jatketaan. Hei, mutta huomenna keskiviikko, eli ensimmäinen pääpäivä viikosta, jotenka nähdään huomenna. Huomiseen. Hei, puli! Oh my god. Älä häiri, kasvi. Sitä Erkille nimeksi.